Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Tänään puhutaan teattereihin saapuneesta body horror elokuvasta The Substance, jonka on ohjannut Coralie Fajian. Huomatkaa, täydellisesti lausuttu sukunimi. Kyseessä siis ranskalainen naisohjaaja, joka on ohjannut aikaisemmin yhden elokuvan nimeltä Revenge, jonka mä itse asiassa näin tossa nyt tänä keväänä. Ja kyseessähän on aika brutaali ja verinen tämmönen Rape and Revenge -kostoelokuva. Suosittelen muuten katsomaan. Ja sen takia, koska mä tykkäsin siitä leffasta, ne oli mielenkiintoista, kun nyt sitten sain tietää, että tämä samainen ohjaaja on tekemässä body horror -elokuvaa. Ensinnäkin on sen takia, että body horror on mun mielestä hyvin aliedustettuna, mitä niin kuin kauhuelokuviin tulee. Ja sitten se, että tämän pääosassa nähdään Demi Moore, joka on jotenkin kadonnut täysin niin kuin elokuvakentältä. Tai siis sillä tavalla, että nythän puhutaan siitä, että tämä olisi Demi Mooren tämmöinen comeback-elokuva. Ja se on tosi jännä, koska silloin kun mä aloin katsomaan leffoja ja ymmärtää ehkä niin kuin paremmin niin kuin elokuvakenttää ja huomioimaan ehkä muutakin asioita kuin elokuvia itsessään tai että näytteleekö siinä Schwarzenegger vai Stallone, niin silloin Demi Moore oli tosi semmoinen niinku, hän oli oikeastaan niinku uransa huipulla, eli joskus ysärin puolivälein ja 2000-luvun alun välissä. Ja sitten hän on vaan pikkuhiljaa hiipunut ja kadonnut silleen niinku tuolta leffakentältä, että mä en edes tiedä, mikä on edellinen relevantti elokuva, missä Demi Moore näyttelee. Ja Demi Moore on tosiaan yli 60 jo, ja tietyllä tavalla tää elokuva ehkä heijasteleekin nimenomaan tätä samaa asiaa, tai mitä tapahtui Demi Moorelle, sillä tavalla, että tämä leffa kertoo siitä, että Demi Moore on tämmöinen Elizabeth Sparkle-niminen fitness-tv-tähti tai aerobic-julkis. Eli hänellä on jollain isolla televisiokanavalla tämmöinen oma aerobic-ohjelma. Ja hän on tosiaan iso tähti. Ja sitten hän täyttää 50 ja syntymäpäivän lahjaksi hän saa potkut. Eli kultainen kädenpuristus. Häivy helvettiin, saatana vanha harppu, ja ei muuta kuin uutta ja nuorempaa sitten tilalle. Eli tavallaan niin kuin, siis tässä elokuvassa nimenomaan kommentoidaan sitä, että naisen tämmönen niin kuin elinkaari esiintyjänä päättyy 50-vuotiaana. Ja sen jälkeen se on vaan niin kuin bye bye. Ja tietenkin tämä Elizabeth sitten löytää tämmöisen mielenkiintoisen mustan pörssin kauppiaan tai tämmöisen mahdollisuuden hankkia tämmöistä The Substance-nimistä eliksiiriä, jota käyttämällä sitten on mahdollista saavuttaa tavallaan niin kuin nuorempi minä ja paras versio itsestään. Vaikka tämän leffan juoni onkin hyvin ennalta arvattava ja tässä on semmoisia aukkoja, mitä on hyvin vaikea antaa anteeksi, niin mun mielestä tässä leffassa silti oli ihan hyvää imua ja tämä on hyvin tehty leffa. Ja tämä on tosiaan body horroria, jossa on tasoja. Tämä käsittelee niin kuin naisten kokemia ulkonäköpaineita ja ikääntymistä. Ja eikä pelkästään niitä ulkonäköpaineita kyllä niin kuin ikääntymisenkään kautta, mutta joo, siis ja tavallaan niin kuin mun mielestä tämä on hyvin balanssissa niin kuin tämä body horror -puoli ja sitten niin kuin varsinaisesti se, että mistä tämä elokuva haluaa kertoa. Ja vaikka tämä onkin välillä turhan alleviivaava, ja siis tämä leffa kärsii siitä, että on ylipitkä. Tämä on 2 tuntia 20 minuuttia. Ja valitettavasti jossain vaiheessa elokuvaa alkoi olemaan semmoinen, että vaikka tämä puksuttaa eteenpäin ja tavallaan koko ajan tapahtuu jotain, niin yhdessä vaiheessa oli vaan sille, että ei jumalauta, että oikeasti lopu jo. Mutta onneksi tämä leffa sitten ottaa uusia kierroksia ja uutta vauhtia sitten siinä niin kuin loppusuoralla, mikä itse asiassa pelastaa yllättävän paljon. Ja body horror -puoli mun mielestä tässä leffassa on ihan 5/5. Siis sitä on paljon. Se on tosi hyvin tehtyä. Tässä leffassa on tosi paljon itse asiassa niin kuin
lähikuvia, missä on kaikkea. No, näytetään, mitä nyt body horror-leffoissa yleensä on. Ja siis ainoastaan ihan muutaman kerran tuli semmoinen, että tämä ei ole totta. Mutta siis useammin kuin kerran tätä leffaa katsoessa vähän teki pahaa katsoa sitä, mitä Valkokankaalla tapahtuu. Ja voin kertoa, että tämmöistä tapahtuu meikäläiselle tätä nykyään aika harvoin. Ja jos David Cronenbergia nyt pidetään niin kuin jonkunnäköisenä, ei nyt body horrorin isänä, mutta sanotaan, että body horrorin kummisetä. Tai näin. Se on mulle niin kuin body horrorin ruumiillistuma ja silleen, niin kuin, että mun ykkönen tässä omassa genressään. Mutta kyllä mä tykkäsin tästä leffasta enemmän kuin Cronenbergin edellisestä body horror -leffasta. Et silleen niin kuin, tää on kyllä todella onnistunut elokuva omassa genressään. Näyttelijöistä, niin Demi Moore, toivottavasti tämä todellakin on hänen comeback-roolinsa. Tämä on tosi vahva ja vivahteikas suoritus. Tai siis sillä tavalla, että tämä elokuvan tarina ja käsikirjoitus mahdollistaa Demi Moorelle tehdä hyvin paljon kameran edessä. Hän pääsee oikeasti tekemään hyvin paljon näyttelijänä, ja se on mun mielestä hienoa. Ja sitten on tämä Margaret Qualley, joka näyttelee semmoista nuorta naista, Suuta, tässä elokuvassa, niin hän myös kyllä niin kuin osoittaa olevansa kyllä tähti. Hän loistaa tässä elokuvassa, ja itse asiassa hän niin kuin vähän varastaa shown tietyllä tavalla Moorelta. Moorelta kyllä niin kuin yhdessä vaiheessa elokuvaa, mutta toisaalta se on mun mielestä myös niin kuin tukee tämän elokuvan tarinaa hyvin. Ja sitten tässä on toi Dennis Quaid, joka vetää semmoista niin kuin limasta, tämän TV-kanavan johtajaa, jolla sitten tämä Demi Moore-hahmo työskentelee. Niin hän vetää niin kuin hyvin semmoisella Vince McMahon -vaihde silmässä kyllä niin kuin tämän roolin, ja on tosi semmoinen limainen ja niljakas ja tietyllä tavalla niin kuin selkärangaton tämmöinen viihdepomo ja setämies ennen kaikkea. Tosi hyviä roolisuorituksia. Joskin mun täytyy sanoa, että osa roolisuorituksista, etenkin tämä Dennis Quaidin roolisuoritus, niin on kyllä vähän over the top sillä tavalla, että leffan alkupuoliskolla mun oli tosi vaikea hypätä mukaan tähän kelkkaan ja uskoa tämän elokuvan tapahtumiin. Mutta onneksi sitten ensimmäisen näytöksen jälkeen oikeastaan, niin tässä leffassa oli jo niinku sen verran imua, ja sitten oli niinku sen verran hyvä meininki, että kaikki tämmöistä unohti. Ja siis tämä Dennis Quaidinkin hahmo, niin se meni sitten sinne. Ja siitä niinku, itse asiassa mitä pidemmälle leffa eteni, niin sitä enemmän mä nautin siitä hahmosta. Ja toi kertoo sen, että tämä on oikeasti vahva elokuva. Tässä on hyvä tunnelma, ja tässä on tosiaan niinku, tässä on imua. Ja kuvakerronnasta täytyy sanoa se, että tässä näkyy niinku ilmiselviä vaikutteita tai tämmöisiä niin kuin esikuvia, ja no, kaikista selviten nyt Stanley Kubrick sillä tavalla, että tässä on tosi paljon käytetty symmetrisiä kuvia niin Kubrickin tapaan, ja itse asiassa siinä yhdessä käytävässä, niin kun katsoo sitä mattoa, niin se tuo mieleen kyllä ton esimerkiksi niin kuin Hohdon hotellin, sen koko lattiamaton, mikä siellä oli. Ei ole sama kuvio, mutta muuten hyvin samankaltainen, että niinku tämmöiset ei kyllä jää niinku huomioimatta. Ja sitten mä olin myös näkevinäni samoja juttuja kuin Aronofskilla. Ja itse asiassa, jos Aronofskia miettii ja hänen parasta elokuvansa minun mielestä, eli The Wrestleria, niin tässähän on myös sitten tämä Demi Mooren hahmo. Ja itse asiassa Demi Moore näyttelijänä tässä elokuvassa niin on tulee vähän mieleen Mickey Rourke Wrestlerissä sillä tavalla, että on vähän has-been, mutta ja vähän ehkä niin kuin jäänyt sinne jonnekin, sinne kauas jonnekin, eikä ole ihan sitä tätä päivää. Joo, mun mielestä niin kuin toimii. Ja siis kaiken kaikkiaan mä tykkäsin tästä leffasta. Tää ei todellakaan ole täydellinen, mutta tää on selkeästi yksi tämän vuoden parhaita elokuvia. Ainakin mitä mä oon nähnyt tähän mennessä. Mutta kun mä mietin tälle leffalle arvosanaa, niin se keikkuu nyt 3.5
ja 4 tähden välillä. Sillä tavalla, että et onko tämä silleen niin kuin oikeasti hyvä vai onko tämä tosi hyvä. Et jompikumpi, tai sanotaan 4-5, se on nyt arvosana tälle elokuvalle. Siis tosi onnistunut leffa kyllä. Ja siis pisteitä vie se, että no ensinnäkin tosiaan tämä oli pikkasen liian pitkä. Ja sitten se, että tässä on semmosia aukkoja tarinassa, joita on vaikea antaa anteeksi. Tai siis ne tuntuu silleen, että miksi näin? Joo. Ja nyt itse asiassa mä alan puhumaankin tällä videolla näistä juoniaukoista. Eli toisin sanottuna, jos et ole vielä nähnyt tätä elokuvaa, niin laita nyt tämä video pois. Käy katsomassa elokuva ja palaa sitten tämän videon pariin kuuntelemaan, että mitä mieltä minä olin sitten The Substanceista. Tai siis, että miksi mä en antanut tälle esimerkiksi 5 tähteä. Jes, teitä on varoitettu. Ihan alkuun täytyy sanoa se, että mun mielestä tämä perusidea näistä 2 kropasta on mielettömän hyvä ja hauska ja kutkuttava. Ja sillä tavalla, että niin kun, se, että kun sinä otat tätä The Substancea, niin jakaannut ja sitten, että aina sitä toista kroppaa täytyy niin kun keinotekoisesti pitää hengissä. Et, tai keinotekoisesti niinku pitää ruokkia ja tällä tavalla pitää sitä hengissä. Ja et millä tavalla, niinku, mitä kaikkea, tavallaan niinku, ikäviä ja vaivalloisia ja tota, niin, hirveitä asioita täytyy tehdä sen nuoruuden eteen. Mikä on mun mielestä niinku, tässä leffassa selkeästi niinku, allegoriaa tota, kasvoleikkauksille tai nuorennusleikkauksille tai tämmöisille. Mutta mennään siihen myöhemmin. Mutta tota, ja nimenomaan siis tykkäsin tässä 2 kropassa siitä myös, että tämä homma niinku juju on siinä, että ollaan niinku vuoroviikoin. Että se on aina 7 päivää, että ei yhtään pidempää eikä yhtään lyhempää, vaan 7 päivässä niinku, et täytyy aina vuorotella. Ja itse asiassa yksi niinku vahvuus on se, että tätä asiaa ei pyritä edes selittämään millään tavalla tässä leffassa. Ja mä en sen takia myöskään kyseenalaista, miten sitä nyt toimii. Vaan mä ostin sen, oli alright, fine, tällä mennään. Mutta tota niin, se mikä mulle taas muodostui tässä ongelmaksi, vaikka kaikki tää oli niinku kutkuttavaa, nää niinku tyhjiöpakatut, ne härpäkkeet ja tämmöset, nää kaikki oli silleen, kerro lisää, mua kiinnostaa. Mikä ei ole tänä päivänä niinku itsestäänselvyys elokuvissa. Tämä elokuva koukutti mua. Mutta ongelmakseni muodostuu se, että Elizabeth ja tämä Sue on selkeästi 2 eri henkilöä. Että tässähän niin kun tämän substanssin pointti on siinä, että tämä Elizabeth haluaa olla nuorempi. Hän kokee, että vanhana hänen niin kun elämänsä on vähän niin kun ohi ja hän haikailee, hän kaipaa sitä nuoruutta. Ja tämän substanssin pitäisi olla hänelle niin kun se tie onneen sillä tavalla, että et kun tämä Sue tulee hänestä ulos ja alkaa, hän on reilu 20 tai jotain, tota niin, selkeästi kuitenkin nuorempi versio hänestä, niin et hänen pitäisi niinku saada siitä jotain. Mutta kun tuntuu siltä, että tässä leffassa tämä Elizabeth ei saanut mitään, että ainoa mitä se sai tämän substanssin käytöllä oli se, että se on 7 päivää pois pelistä. Ja sitten se on myös se on niinku riippuvainen siitä toisesta kropasta, että mun on pakko 7 päivän kuluttua aina niinku tehdä tää vaihto. Et, ja se, että kun tää Sue alkaa sitten toteuttamaan itseään ja hänestä tulee tähti, niin miten se näkyy Elisabetissa, niin eihän Elisabet nauti näistä asioista. Eihän se saa niinku mitään henkistä tyydytystä siitä. Vaan Elisabetillähän niinku tämä Sue alkaa muuttua taakaksi enemmänkin. Ja hän katkeroituu sille, niinku, että tämä nuori mimmi, joka... Ja nimenomaan kun siis näillä ei todellakaan ole mitään jaettua tietoisuutta. Että ne on aina niinku, kun tämä Elisabet herää, niin sehän ei tiedä, mitä Sue on tehnyt. Että se sitten niinku
katsoo telkkarista ja näkee, mitä se on tehnyt. Tai sitten just niin kun se herää, niin se menee katsoa, että ei vittu, täällä oli jotkut bileet ja ei ole siivottu. Että vittu, yritä nyt saatana pikkasen edes kontrolloida itteensä näin. Tässä ei ole mitään järkeä. Eihän tässä ole mitään pointtia. Että tässä olisi järkeä, jos olisi sillä tavalla, että tämän leffan alussa tai alkupuoliskolla sen jälkeen, kun tätä substanssia on käytetty ja nämä kaksi kroppaa on tulleet, niin se, että tavallaan niin kuin Elisabeth eläisi sen suun kropassa, mutta sitten pikkuhiljaa esimerkiksi tapahtuisi sillä tavalla, että siellä päässä olisikin niin sanotusti kaksi eri Elisabettia, joista toinen on se nuorempi ja toinen on se vanhan Elisabetin kaiku. Sillä tavalla, että se nuorempi Elisabet, eli Sue, alkaakin ottamaan sitä valtaa. Ja tässähän on kohtaus, jossa on se vanha mies siellä dinerissa, joka on se hoitaja, joka on alun perin edes koko homman niin kuin pistänyt liikkeelle, niin se kysyy, että joko se alkaa ottaa valtaa. Niin mun mielestä tän olisi pitänyt olla semmoinen käännekohta, mutta kun tää ei näy millään tavalla tässä elokuvassa, mikä on mun mielestä niinku, siis tosi huono asia. Valitettavasti se syö niinku aika paljon tältä, että jää vähän niinku tää koko homma sille puolitiehen. Ja siis se, että vaikka tässä leffassa on kyllä kohta, jossa tää Elisabeth sanoo, että mä tarviin sua niin kuin sille Suulle. Olisiko se ollut siinä kohdassa, kun se on niin kuin päättänyt jo lopettaa tämän koko homman ja näin, niin sitten siinä oli se, että mä tarviin sua. Mutta tiedättekö, kun se ei riitä, että hahmo sanoo noin, jos se ei näy millään tavalla tässä leffassa, että miksi se tarvii sitä. Että onko se pelkästään se, että no sä tämmönen loinen tuli mun selästä ja nyt se niin kuin elää elämää, jota mä haluaisin, mutta mä en voi vittu edes näyttäytyä tyyliin ulkona, kun mä näytän niin hirveeltä. Niin ei se vaikuta kyllä siltä, että niin kuin tämä hahmo oikeasti tarvitsisi sitä millään tavalla. Että miksei niin kuin lopeta sitä. Plus, että kun se oli vielä sitä mustaa mönjää laittanut melkein koko saatana injektion ruiskun sinne sisälle. Sillä ei näköjään ollut niin kuin mitään merkitystä, että olisi vaan täytynyt laittaa niin kuin tyyliin kokonaan, mutta jos yksikin pisara jää pois, niin tämä ei toimi. Mutta mun mielestä oli hienoa, miten tämä elokuva käsittelee teemoja nimenomaan body horrorin kautta. Sillä tavalla, että miten tehdään body horror elokuva, joka käsittelee naisten ulkonäköpaineita ja vanhentumista ja seksuaalisointia ja sitä, kuinka niin kun elämme kuitenkin tämmöisessä setämiesmaailmassa, missä miehet päättää aika paljon asioita. Niin se, että miten niin kun semmoista asiaa, että jos sulla ei ole riittävän kiinteä pylly ja terhakat tissit, niin pam! Painu vittu, että sut heitetään vaan niinku ihan tosta vaan pois. Ja niinku ei enää anneta minkäännäköistä arvoa naiselle. Mun mielestä tää oli mielenkiintoista, että tätä käsiteltiin nimenomaan body horrorin kautta. Koska tavallaan reilu vuosi sitten ilmestynyt Barbie-elokuvahan käsittelee vähän niinku samoja aiheita. Mutta hyvin alleviivaavasti ja niinku naamaan hieroen, toisin kuin tämä elokuva. Ja tosiaan niin kuin aikaisemmin sanoin sitä, että mun mielestä tämä leffa on allegoriaa kauneusleikkauksille, niin just nimenomaan se, että tavallaan jokainen kerta, kun tätä substanssia, tai siis sitä niin kuin kehonvaihtoa tehtiin, ja nimenomaan se, kun tämä Sue alkaa käyttämään hyväksi sitten tätä tilannetta, eli, tai siis sillä tavalla, että se niin kuin ryöstää niitä päiviä tältä Elisabetilta, Niin vähän niin kuin silleen, että tässä niin kuin se kauneuden ja nuoruuden tavoittelu alkaa mennä överiksi. Ja sitten se, että siinä lopussa tosiaan kun tulee sitten, vielä kun tämä Sue ottaa sitä aktivaattoria vielä ja sitten sieltä tulee se kunnon mutantti. Mikä oli mun mielestä siis aivan saatanan hauska kohtaus, kun se vetää sen tämän Demi Mooren niin kuin kasvot omalle naamalle ja lähtee sinne uuden vuoden bileisiin ja näin. Ja sitten kun siellä tosiaan niin kuin se
kasvonaamio niinku tippuu. Ja sit jengi alkaa huutaa, että kattokaa, friikki, friikki, viekää se pois, tappakaa se, ampukaa sitä. Niin toisaalta niin kun toi on just nimenomaan se, että sitten kun, että jos yhteiskunta vaatii sitä tai olettaa, että nainen on ikuisesti nuori, ja se, että nimenomaan, että vaikka naisnäyttelijä, että jos sä et käy niissä kasvoleikkauksissa ja ota sitä botoksia ja näin, niin kohta sulla ei ole enää duunia. Että tavallaan niin kun se yhteiskunta, joka pakottaa nämä ihmiset tekemään tämmöisiä asioita, niin loppujen lopuksi sit kun se menee yli, niin sen jälkeen niin kun näitä ihmisiä sitten ilkutaan ja pilkataan friikeiksi. Kattokaa mitä se teki itselle, että hyvin vittu näyttää pahalta. Mun mielestä tämä oli niin kun hienosti, tämä oli hieno kohtaus, mä tykkäsin tosi paljon, paljon siitä. Ja nimenomaan sit se loppukaneetti, missä on se, että on se pelkästään se naama, tai mikä niin kun, menee sitten tota, niin siihen tähden päälle, mikä on täällä Walk of Famella. Ja sitten vaan aamulla tulee se siivooja, joka vaan pyyhkii sen naama helvettiin. Ja loppujen lopuksi, mitä tästä kaikesta jää jäljelle, niin on se vähän skrupunen lohkeillut tähti Walk of Famella. Ja että se on niinku muisto. Ja that's it. Hieno leffa mun mielestä. Mä tykkäsin kyllä tästä. Siis itse asiassa nyt niinku toi, no joo, se 4-. Kyllä mä, koska mun mielestä niinku tosiaan tossa Bodyswapissa ei niinku silleen ollut tota niin oikein fiksua ajatusta, mutta tosiaan mä tykkäsin siitä, että miten tää leffa, mistä tää kertoo loppujen lopuksi ja miten se tehtiin. Ja sitä ei mun mielestä niinku ihan liikaa kuitenkaan hierottu naamalle. Niin se oli kyllä. Ja bodyhorrorista tosi paljon niinku plussaa. Joo. Ja mainittakoon muuten vielä se, aikaisemminkin tuli jo siis tässä leffassa tosiaan se viba, niin kuin, että tämä on ihan Kubrickia, miten tämä on kuvattu niin kuin sen elokuvan alkupuoliskolla, mutta sitten siinä lopussa, kun se hirviö sitten raahautuu sinne lavalle, niin kun sitten soi tämä sama musiikki, mikä on avaruusseikkailu 2001 alussa soi, niin tota, se oli vielä sitten jotenkin oikein niin kuin alleviivas, että keneltäkään varmasti ei jää se huomaamatta. Ja itse asiassa tämä on vähän, se kohtaus on vähän semmoinen, niin kuin, että mitä tässä leffassa oli aika paljonkin. Niin kuin siis silleen kerronnallisesti, että ei varmasti jää tota, niin keneltäkään huomaamatta, kun tulee flashbackkejä ja alleviivata ja tulee niitä tota, voice-overeita, mitkä muistuttaa, että mitä tässä ollaan niin kuin aikaisemmin nähty. Vähän tommonen, niin kuin, että katsoja aliarvioimista tietyllä tavalla, mutta no tämmöistä se nyt on tälleen, tänä päivänä. Mutta hei, jos sinä olet nähnyt The Substance, niin kerro tuohon alapuolelle, mitä mieltä sä olit tästä leffasta, niin jatketaan keskustelua siinä. Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, laita ihmeessä nyt, niin et missaa sitten tulevaa materiaalia ja kontenttia. Jees. Mutta palataan taas tuossa muutaman päivän kuluttua jonkun uuden aiheen parissa. Siihen asti, moi moi!